Gloria herää, nyt on kyllä kuule semmonen juttu, että sinulta ajetaan nyt nämä karvat. Jos sinä aiot olla täällä meidän asunnossa, niin sinä olet noin epähygieninen ja kun minä olen ollut personal trainer, minä tiedän tosi paljon hyvinvoinnista ja Tyrä putsi sinä et tule tänne ja tuo meille mitään luteita ja satiaisia, kirppuja ja torakoita ja nyt lähtee kyllä kuule kaikki sun noi satiaiset ja täittyrä ja mitä ikinä sulla voi olla, että jos sinä aiot Tyrä olla täällä meidän asunnossa, niin sinulta nyt lähtee karvat. Minä en ymmärrä, että sinä olet noin epähygieninen, että minä olen tosi hyvä käsistäni, kun minä olin vankilassa töissä, minä olin parturi kampaaja Tyrä, että nyt sinulta, nyt pistetään toimeksi ja laitetaan. Ei vittu, ette tee mitään mun karvoja rupee täällä ja... Kyllä kuule ne vitun karvat, nimenomaan niillä nyt aloitetaan. Nyt pistetään toimeksi täällä. Oota kun mä saan tän päälle tän koneen. Noin, nyt aloitetaan Tyrä.